vihdoin päästiin tänne Kakolan hotellille. Mä just tein check-inin tuolla Respassa. Mä sain mun avaimen ja mennään nyt kattoo mun hotellihuonetta. Näin tämmöset vankilakahvat tässä seinällä, niin piti kokeilla. Tervetuloa! Tulkaa peremmälle. Tämä on hotelli Kakolan siitti. Eli täällä mä yövyn yhden yön. Ja mä näytän teille tätä hotellihuonetta ja kerron näistä eri jutuista suomeksi. Niin tulkaa peremmälle. Ekaksi tässä on todella iso sänky. Tämä on sänky. Me myös saatiin tossut, kun täällä on myös spa, johon voi ostaa lippuja. Mä en sinne mene, kun kello on jo 6, mutta tässä on näitä, joita voi käyttää. Sitten tässä on peitto sängyn päällä. Jos mä hyppään sängyn päälle, niin tässä on tyynyjä. 1, 2, 3, 4 tyynyä. Eli tyynyjä riittää. Ja sitten tässä keskellä huonetta on lasinen pöytä. Tämä on pöytä ja se on tehty lasista. Ja hotelli Kakola on jättänyt mulle hienon kortin, jossa on, ja pöydällä on myös 2 pientä suklaata, joka oli pieni lahja, niin oli kiva yllätys. Sitten mun oikealla on telkkari, niin tästä voi katsoa telkkaria. Siinä on myös info tästä hotellista, kun tämähän oli entinen vankila, josta mä kerron sitten vähän enemmän siitä myöhemmin. Mut nyt on tosiaan olympialaiset, niin tuolla alakerrassa totta kai näytettiin jääkiekkoa telkkarista, niin tästäkin voi olla sängyssä ja katsoa lätkää telkkarista. Tässä mun takana on tuoli. Tää on tuoli. Mun edessä on myös toinen tuoli, johon mä voin istua siihen. Eli mä istun tuolissa. Sitten mitä muuta täällä on? Tässä on matto. Tää on matto ja parketti. Sitten mennään tänne päin. Täällä on itse asiassa tää parveke on tosi hieno. Täällä on tosi hienot näköalat. Aurinko laskee just nyt, mutta mä haluan näyttää nopeasti teille tämän näköalan täältä. Eli mä avaan oven ja astutaan hetkeksi ulos. Tää on ovi. Niin tää on tän hotelli Kakolan parveke. Eli tää on aika tilava. Täällä on 2 tuolia ja täältä näkee tän punatiilisen rakennuksen, koska tämähän oli vankila, niin kuin mä sanoin. Niin tuolta näkyy ton entisen vankilan seinän. Ja joo, nyt alkaa hämärtää, kun aurinko on just laskenut täällä Turussa. Niin astutaan takas sisään, kun on vähän kylmä. Laitan oven kiinni. Ja sitten siirrytään tänne päin. Tässä on tämän huoneen työpöytä. Eli jos on jotain läppärihommia tai muuten haluaa tehdä töitä, niin tässä on toinen tuoli, voi istahtaa tähän.
ja tehdä töitä työpöydällä. Tässä näkyy olevan jonkinlainen puhelin. Ja tää on varmaan meidän minibaari, josta voi ostaa ruokaa. Mä luulen, nämä ei ole ilmaisia. Telkkarin kaukosäädin. Tää on kaukosäädin. Ja sitten tässä näkyy olevan... Ja tässä on kirja. Tää on kirja, jossa jos ette ole ikinä ollut Turussa ennen ja tarvitte ideoita tai haluatte lukea enemmän Turusta, niin tästä voi saada ideoita ja tietää lisää. Ja sitten tässä on jonkinlainen kahvinkeitin, kahvikone ja tää SodaStream. Mä en ole tämmöstä nähnyt hotellissa ennen, mutta tässä voi tehdä jotain kuplivaa vettä tai jotain tämmöstä. Täällä alhaalla on roskis. Tää on roskis. Ja okei, tässä kaapin sisällä on nämä pienet kahvit. Ja maitoa, kaakaota. Ja siellä on vedenkeitin ja teetä myös. Varmaan tiedätte miltä se näyttää, niin ei tarvitse näyttää. Okei, sitten vessa seuraavaksi. Niin mennään vessaan yhdessä. Mä jo tsekkasin sen vähän aikaisemmin ja se näytti tosi hienolta. Jos mietitte, okei, mikä tää on? Tää ei siis ole vessa, mutta jos tänne menee sisään, täällä on vaan tommonen lukollinen kaappi, jos tarvii laittaa jotain asioita sinne, niin lukon taakse, niin sinne voi laittaa. Tässä on myös kaappi. Tänne voi laittaa omat vaatteet. Tuollakin on joku lukollinen kaappi. Sinnekin voi laittaa tavaraa. Sitten tässä on vähän taidetta. Tää näyttää jotenkin vankilamaiselta metallilta. Mun mielestä ainakin. Sitten tää on siis se vessa. Laitetaan valot päälle. Okei, nyt se meni pois, mutta laitetaan päälle taas. Okei, hyvä. Ja eikö tää vessa ole aika kiva? Niin, tässä on lavuaari, saippua ja hiusten kuivaaja. Ja sitten tässä on suihku. Ja kaikki shampoot ja saippuat on tässä. Niin. Ja täällä on aika lämmin myös, niin musta tää on ihan kiva paikka. Ja pyyhkeet on tässä. Nämä pyyhkeet voi laittaa tähän kuivumaan. Ja yleensä nämä saa lämpimäksi. Ehkä jos jotain painoa tästä tai jostain, niin tää lämpenee ja sitten pyyhkeet kuivuu nopeammin. Ja joo, laitetaan valot pois päältä. Ovi kiinni. Ja mä luulen, että se oli... Oho. Ja mä luulen, että tää oli tää minikierros mun hotellihuoneesta. Eli mä yövyn täällä yhden yön ja sit huomenna menen takas Helsinkiin. Mut mä asuin Turussa 3 vuotta, en oo ollut täällä 2 vuoteen, niin on tosi kiva olla täällä uudelleen. Niin kiitos paljon Hotel Kakola, kun sain yöpyä täällä tän illan. Moi kaikki! Mä just tulin tuolta Turun keskustasta takas tänne mun hotellihuoneeseen. Eli mä yövyn täällä Hotelli Kakolassa. Tämähän sijaitsee Kakolanmäen päällä. Eli tässä on ihan huikeat näköalat. Ja tuolla pihalla on myös, koska tää oli muuten entinen vankila, niin siksi täällä on tämmöisiä koristeita, esim. Ton kaapin, tossa jotain vanhaa vankilametallitaidetta ja sitten tää koko rakennus on punatiiliä ja mulla on tuolla parveke, niin jos sinne käy kattoon, niin siellä näkyy toi punatiiliseinä, joka ympäröi tätä koko hotellia, koska täällähän ne vangit asuivat ennen. Mut joo, mulla on tämmönen yhden yö staycation täällä ja mulla on ollut tosi kiva päivä.
Mutta ennen kuin mä kerron siitä, niin mä haluan pikkasen kertoa tämän Kakolan historiasta. Eli mun takana on tässä tää Hotelli TV. Niin mä sillä kaukosäätimellä painoin Kakolanmäen tarinaa. Niin mä luen teille ihan pikkasen pätkän tästä. Niin te tiedätte vähän enemmän, tai me yhdessä tiedetään vähän enemmän tästä Kakolanmäen tarinasta. Eli tässä lukee, että Kakolanmäki on Turun toiseksi korkein kukkula. Mäen nimi oli Kakola jo 1700-luvusta. Mäen nimi oli Kakola jo 1700-luvulta lähtien, jolloin itärinteellä oli köyhäin talo. Siellä pidettiin mieleltään heikkoja ihmisiä, joita Turun seudulla sanottiin kakoiksi. Eli kakoiksi Kakola. Näin taloa kutsuttiin kaupungilla Kakolaksi ja tyhjää Kalliovuorta sen takana Kakolan mäeksi. Kakola, eli missä ollaan nyt, oli aikoinaan Suomen suurin ja vaarallisin vankila. Se oli tarkoitettu vain miehille ja yhteen aikaan vain kaikkein paotuneimmille rikoksille. Tästä paikasta tuli hotelli vasta syyskuussa 2020. Eli tää on suht uusi paikka ja tää näyttääkin tosi siistiltä ja uudelta. Mä ehkä aamulla voin näyttää tätä parveketta enemmän, mut joo, tää paikka on tosi kiva. Moi! Tässä mä oon. Niin joo, tää päivä on ollut oikeasti ihan sairaan mukava. Mä siis, jotkut ehkä muistaa, mä asuin Turussa. Mihis mä voin laittaa? Onks tässä hyvä paikka? Ai putooks tää? Niin, eli jotkut ehkä muistaa, että aikoinaan mä asuin Turussa. Mä tein mun maisteritutkinnon tuolla Turun yliopistossa. Mä tein neurotiedettä, niin se on aika nostalgista tulla tänne taas. Mä siis tulin tänne mun kaverin kanssa, joka vierailee täällä Suomessa. Hän otti nyt bussin takas Helsinkiin, kun sillä on hotelli siellä. Ja mä päätin jäädä tänne yöksi, koska Kakola, kiitos tosi paljon, kutsu mut tänne yöpymään. Me tultiin bussilla Helsingistä tänne Turkuun, käveltiin vähän tuolla Tuomiokirkon alueella, nähtiin se Mikael Agricolan patsas. Sitten käveltiin vähän tuolla Turun yliopiston alueella. Mä näytin kaikki ne rakennukset, jossa mä opiskelin ennen. Mulla onkin YouTube-video siitä, niin jos haluatte katsoa sen, se on englanniksi muuten, mutta jos kiinnostaa, niin mä ja mun sisko tehtiin yhdessä semmonen video joitain vuosia sitten, kun mä vielä asuin täällä. Ja sitten käytiin syömässä yhdessä ravintolassa nimeltä Kuori. Se on kasvisravintola. Siellä on tosi hyvä falafel buffet lounas, niin käytiin siellä syömässä. Todella hyvää, ja sitten käytiin kiertelemään tuolla YO-kylässä. Se on just se paikka, missä mä aikoinaan asuin, niin käytiin katsoa, missä mä asuin. Ja sieltä käveltiin Aurajokea pitkin Turun keskustaan. Se Nuvole Gelateria, se on siellä Hansakorttelissa, eli se on vähän niin kuin se ostoskeskus täällä Turun keskustassa. Sitten me tultiin kuvaa vähän matskua tänne hotellihuoneeseen. Mä jätin mun repun tonne, kun en mä jaksanut sitä kantaa koko päivän. Tänne pystyy check-in kello 3 iltapäivällä. Sitten lähdettiin taas seikkailee. Me mentiin se funikulaari tonne alas, tonne joelle päin. Ja tällä kertaa se kuitenkin toimi. Joo, siis tää hotelli on, jos menee sen funikulaarin ylös, niin tää on just siinä mäen päällä. Niin tämmönen päivä mulla on ollut tänään. Mä käyn varmaan tossa suihkussa, katson vähän olympialaisia. Mun pitää laittaa pari postausta tonne IGC:en. Mut joo, mulla on tosi semmonen iloinen fiilis olla taas täällä Turussa. Mä oikeesti tykkään Turusta tosi paljon. Muuten se Turun kauppahalli on mun mielestä Suomen paras. Et sinne kansi aina mennä, jos tulee tänne Turkuun. Ja joo, huomenna aamiainen on kello 7:30 kello 10, niin mä odotan sitä tosi innolla, koska mun mielestä Suomessa Suomen hotelliaamiaiset on yleensä tosi hyviä, niin toivottavasti tälläkin kertaa maistuu. Niin joo, mutta tää huone on ihan sika iso, mut joo,
nyt on aika mennä nukkuu, niin nähdään taas aamulla. 1, 2, 3. Woo! Tää sänky on niin iso. Mun vasen käsi on tuolla. Sitten mä laitan mun oikean käden. Ei edes yltä tonne puolelle. Mut joo, mä just vähän... Okei, mä sanoin, että mä lopetan tähän, mutta mä vaan mietin, että äsken tuli ajatus mieleen, että mä en tiedä, onko mulla ollut tämmöistä niinku yksin, tai en oo yksin ollut tämmöisessä staycationissa täällä Suomessa. En luule, että oon ollut. Kun mä oon ollut mun äidin kanssa, mun siskon kanssa, mun kavereiden kanssa, ja mä oon aina ollut jonkun muun kanssa. Mutta ei ainakaan heti tuu mieleen semmoista, että olisin niinku yksin ollut Suomessa ainakin. Ulkomailla on ollut, mutta ei Suomessa yksin hotellihuoneessa, niin tää on oikeastaan aika kivaa. Joo, nähdään taas aamulla. Huomenta! Mä just heräsin ja voi vitsi, mä nukuin niin hyvin. Kello on nyt jo 9 aamulla ja mä haluan mennä tonne alakertaan syömään aamiaista. Mutta halusin moikata nopeasti ennen kuin menen sinne alas ja kertoa, että toi sänky on niin pehmeä ja mä nukuin siinä niin hyvin. Siis ihan sairaan hyvät yöunet tuli nukuttua. Toi sänky on oikeesti yksi parhaimmista sängyistä, missä on ikinä nukkunut. Oon vielä mun pyjamissa ja meinaan nyt vaihtaa vaatteet ja mennä alakertaan syömään. Tekis mieli vielä loikoa tuolla tai tässä sängyssä, kun se on niin hyvä sänky, että vois vaan olla täällä koko päivän. Se on niin pehmeä ja mä vaan voisin nukkua täällä vielä pitempään. Mut mulla on bussi takas Helsinkiin, niin pitää mennä takas kotiin ja myös tehdä töitä. Mulla on tunteja, mitä mä opetan myöhemmin tänään, niin takas arkeen. Mut joo, nähdään sitten aamupalalla. Joo, eli mä oon nyt täällä aamiaisella, hotelliaamiaisella, ja otin aika paljon erilaisia juttuja. Niin tässä on porkkana tyyrnin marja mehu. Tässä, tai ei mehu, tää oli smoothie. Tässä oli vaikka mitä erilaisia vihanneksia. Ja sitten tässä oli myös inkiväärishotti. Ja sitten mä otin 2 pannukakkua ja sen päälle mä laitoin vadelmahilloa ja nutellaa. Ja sitten tässä on mun isompi lautanen ja sitten siihen mä valitsin leipää. Tässä on näitä papuja, näitä brittiläisiä baked beans, tomaattia, vesimelonia, salaattia. Sitten tuolla alla on paprikaa, punasta ja vihreitä paprikaa, gouda-juustoa, Karjalan piirakkaa, röstinperunoita, croissantti, falafel. Tässä on 4 viinirypälettä, 2 sientä ja sitten tää oli härkäpapu hummus. En oo ikinä kokeillut tota, niin haluan kokeilla. Okei, nyt mä näytän teille tämän piha-alueen. Ui, täällä sataa lunta. Ton tuolin päällä on lunta. Mut joo, mä halusin näyttää tän punatiiliseinän. Nyt se näkyy tosi selkeästi, kun on valosaa. Ja tästä näette, että tää oli varmaan sit sen vankilapiha-alue. Että täällä pystyi ulkoilla ja sitten oli nämä korkeat seinät, niin
vangit ei pystynyt karkaamaan. Niin tämmönen vankila, Kakolan vankila oli aikoinaan. Okei, tuolla on vähän kylmä, niin mennään takas sisään. Ja joo, tässä on taas tää hotellihuone. Okei, laitan tän oven kiinni. Nyt on aika taas vähän pakkailla. Mä pesin hampaat. Mä otin vaan tommosen pienen repun mukaan, kun mä oon täällä vaan yhden yön. En mä kauheasti tarvinnut. Ja mulla on samat vaatteet päällä kuin eilen. Niin joo. Nyt mä pakkailen vähän ja sitten täältä on... Mä katsoin Google Mapsista, eli Google-kartoista. Täältä on 33 minuutin kävely tonne Turun linja-autoasemalle, ja sieltä mä otan bussin sitten Helsinkiin. Että täältä tonne niin kuin keskusta-alueelle, missä Hansakortteli ja se Turun kauppahalli ja kaikki nämä asiat, se on ehkä... Se on puolet siitä matkasta, että ehkä, en mä tiedä, 15 minuuttia kävellen, riippuu miten nopeasti kävelee. Niin tää on ihan mukava paikka. Se on ehkä siitä keskusta-alueesta ja sitten siitä linnassa, kun täällä Turussahan on linna. En kerennyt tällä kertaa mennä kattoo, vaikka se on on my bucket list. Mä oikeasti haluan mennä sinne Turun linnan sisälle, mutta ei tällä kertaa, ehkä ensi kerralla. Mutta jos katsoo kartasta, niin tää hotelli on ehkä melkein siinä puolessa välissä. Ja jos sitten, no tämän jälkeen mä yritän mennä sitten sen funikulaarin takas alas ja kävelen sitä rantareittiä takas tonne linja-asemalle päin, koska se on aika kaunis reitti. Se on aika kaunis reitti ja silloin kun mä asuin täällä, niin toi Aurajoki ei ollut ikinä jäätynyt yli. Et mä en ole ikinä nähnyt, että ihmiset pystyy siinä kävellä. Niin se tarkoittaa, että tämä vuosi on ollut yllättävän kylmä Turussakin. Tai kai jotkut vuodet on voinut tolleen tehdä, mutta mä olin täällä 3 talvea. Tai mulla oli asunto täällä 3 vuotta, 3 talvea. Ja ne vuodet ainakin ei pystynyt tolleen tehdä, että se on vähän shokki mulle nähdä. Ja oli aika kiva itsekin kokeilla, mutta toivottavasti te olette pitänyt tästä mini-Turun vlogista. Kertokaa kommenteissa, että jos te tykkäätte tämmöisistä videoista, missä mä vien teidät eri Suomen kaupunkeihin. Olisi kiva mennä eri paikkoihin myös. Olisi kiva myös tulla takas Turkuun ja käydä tuolla Turun linnassa. Mut joo, nyt on aika lähteä takaisin kotiin Helsinkiin.